12 ottelua tänään. Illan pääottelu paketoitu. Ville Mankinen, William Barbosa Brasiliasta oli vastakkain. Ja taas ensimmäisessä erässä. Tämä loppu onneksi suomalaisittain näin. Mankinenhan on käynyt Cage Warriors-stintin tekemässä siellä ja nyt palasi niin sanottu kotiorganisaatio Musiikkitalolle, pääsi pääotteluun ja hoiti sen kunniakkaasti kimuraan loppu. Mutta eikö Mankiselle kirjata kuitenkin toi päivän korkein? Mun mielestä kaveri tuli aika korkeat katon kautta. Onneksi Musiikkitalolla korkea katto. Joo, oli tosi näyttävä alasvienti, mutta sen verran täytyy tarttua just tohon, että kuitenkin pari tappio alla ja pääsi takaisin voittojen tielle. Hienolla tavalla ensimmäinen erä, kimura, Musiikkitalo. Voi olla Ville ylpeä ja iloinen. Ja Villehän varmaan kokenut määrätunlaisia paineitakin. Sulla on kaksi tappioa alla, toki vieras käy tosi kovia vastustajia vastaan, mutta totta kai jos sulla on kolme rivissä niitä tappioita, niin kyllä siellä pikkusen alkaa kelaa ennen matsia, mutta otetaan onnellinen pääottelun, voittaa Ville Mankinen vielä tähän jututettavaksi. Kysellään vähän fiilareita. Haastattelupisteellä illan pääottelussa brasilialaisen William Barbosan kohdannut Ville Mankinen. Päällimmäiset fiilikset? No hyvät, hyvät fiilikset. Ja toi tosi, tosi siisti tapahtuma oli, niin oli toi hieno paikka toi Musiikkitalo otella, niin ei kyllä tosi hyvä maku koko illasta. Kaveri aloitti vahvasti, tuli alapotkuun, rennosti otti iskut vastaan, mutta sit sä päätit viedä aika näyttävästi alas. Joo. Oliko harjoiteltu liike? Joo, totta kai se oli harjoiteltu. Se oli aika näyttävä. Okei, no mä en itse sitä niin nähnyt, kun se oli niin lähessä kaveri, niin sinne nähnyt kaukoa tässä yöllä. Mutta joo, se lähti ihan näppärästi siitä ilmoin. Sitten se oli aika lailla... Kaveri aloitti vahvasti ja mä lopetin vahvasti. Joo, sitten se oli aika lailla niin kuin sun roolitusta. Että äijä piti kaveria kontrollis maassa ja jossain vaiheessa sitten kaivoit kimura. Ja ensimmäisen eräänhän tämä loppui, että se ei kauaa kestänyt. Joo, niin se meni. Tuntuisi kimura tosi, heti siltä, että... Tosi hyvin kaveri myös puolusti siinä alkuun matossakin, että vaikka mä olin päällä, niin siinä tosi vähän pystyi mitään tekemään, että se hyvin sitokäsiin, ettei päässyt lyömään jo. Joo, se ei antanut paljon tilaa, että se tuli joo, lähelle. Ei. Et kimura mä huomasin, kun mä sain sen käden selän taakse, ei se heti ollut siinä hyvin kiinni, mutta mä tiesin, että kyllä se siitä tulee vielä, kun odottaa hetken ja antaa kaverin tehdä pieni virhe, että saa kiristettyä sen vaan. Joo. Pääottelu, hieno tapahtumapaikka. Mitä mieltä sä olit, niin kun voit hehkuttaa lisää, jos tuntuu, että lähtee Musiikkitalo. Minkälainen fiilis oli otella pitkästä aikaa jossain muualla kuin Kulttuuritalo? Olihan toi tosi siisti ja toi on ihan huikea paikka. Ja sit se että tuodaan just, niin kuin olen tuossa monta kertaa sanonut, niin semmoinen salonkikelpoisuus vapaaotteluunkin. Päästään tänne Musiikkitalolle tekemään tällaisia iltoja. Oli vielä tosi kunnia olla tässä pääottelussa, kun ekaa kertaa keitsi tulee Musiikkitaloon. Todellakin hieno paikka otella. Mitäs nyt tulevaisuuden suunnitelmiin? No, nyt... Tai nyt ilman niin lähitulevaisuuden tiedä. Niin vähän pitää niin ottelu mielessä. Että katsotaan. Ne selvii tässä muutama viikkojen sisällä. Okei, nyt otetaan easy. Nyt otetaan easy. Okei, onnittelut vielä kerran voitosta. Kiitos hieno paljon. Kiitos. Cage 64 on the 23rd of November at Aino Arena Järvenpää. Live on pay-per-view at cage.fi.